Mihin, jos ajatellaan sitä tekoälyä ja sitten taustalla olevaa ohjelmointia, ja ajatellaan vaikkapa näitä huiman kehittyneitä kuvia generoivia tai tekstiä generoivia tekoälyä, joita nyt tällä hetkellä on paljon käytössä ja jatkuvasti tulee uusia, niin mihin ne perustuu? Mikä se teknologian matkima ihmisen taito siellä taustalla oikein on? Ja viittaatko tässä nyt niin kuin koneoppimiseen tavallaan? Jos sitä niin kuin haet, niin tavallaan niin kuin perinteinen ohjelmointi, tämmöinen niin kuin, miten itsekin olen niin kuin nuorena ohjelmointia lähtenyt tekemään ja miten sitä koulussakin on paljon opetettu, on tämä niin kuin tämmöinen käskypohjainen, sääntöpohjainen, sanotaan vähän imperatiiviseksi, tämmöinen, että ensin teen näin, sitten teen näin, sitten teen näin ja sitten siellä on niin kuin ohjelman päätös. Tehdään aina noin stepit tavallaan järjestyksessä. Se on se ohjelma, tietokoneohjelma. Mutta tekoäly, tai se mitä tekoälyksi kutsutaan, tai joku laite tai sovellus, jolla on tekoälyä, niin se ei tietenkään tee aina niin kuin samoja asioita samassa järjestyksessä, vaan se perustuu tämmöiseen niin kuin koneoppimisen malleihin siinä mielessä, että sitä on opetettu jollakin lailla toimimaan aina uudenlaisissa tilanteissa. Eli se niin, vois kuvitella tälleen vähän niin kuin maalaisjärjellä ajatella, että se on niin kuin hankkinut jotakin niin kuin taustatietämystä, dataa käytännössä, jonka avulla se pystyy aina uusissa tilanteissa toimimaan aina uudella tavalla. On vähän niin kuin sopeutumaan uuteen tilanteeseen. Että ahaa, tällä kertaa minä näen tollasen asian tai tällä kertaa luon tällaisen kuvan. Tämä on niin kuin se perinpohjainen ero siinä, niin kuin, voisiko sanoa, perinteisen ohjelmoinnin ja sitten tämän tekoälyn opettamisen välillä. Voidaanko ajatella, että se tekoäly ikään kuin laskee todennäköisyyksiä, että siihen on syötetty jotakin aineistoa ja sitten se niiden perusteella laskee, mikä on todennäköisin vaihtoehto toimia tässä uudessa tehtävässä tai tilanteessa? Joo, just näin, että periaatteessa jos mä ajatellaan, että meillä on niin kuin perinteinen ohjelmoitu laite, jossa on vaikka joku sensori, värisensori tai valosensori, joka pystyy sanomaan, että okei, tässä on niin kuin punainen tai vihreä tai keltainen tai tälleen, niin tekoäly vuorostaan tai siis perustuu siihen, että se niin kuin tietyllä lailla, onko se nyt luottamus välillä näkee jonkun värin ja sanoo, että niin, tässä on 91,5% todennäköisyydellä punainen tai että tuossa on 50% todennäköisyydellä tuoli, mutta se voi olla myös 40% todennäköisyydellä laukku. Eli tavallaan se riippuu siitä, kuinka hyvä ja koulutettu se tekoälyn malli siellä taustalla on. Eli tekoälyn toimivuus on vahvasti linkitettynä siihen taustalla olevaan malliin ja aineistoon ja sen ikään kuin laadukkuuteen. Ehdottomasti näin, ja siinä nimenomaan on se niin kuin, tavallaan tekoälyn kehittämisessä ja myös tekoälyn niin kuin, ymmärtämisessä ja tulkitsemisessa nyt tavallaan se tärkein kohta, että niin, kuinka hyvä tai laadukas joku tekoälyä soveltava ohjelma tai laite on. Se on juuri niin hyvä kuin tavallaan se sen taustalla oleva data, jolla sitä on opetettu on, että tavallaan siihen on hyvin tärkeä mennä sitä tarkastelemaan, että niin, mitä dataa tämä on syönyt, millä tätä on koulutettu, että millä perusteella se nyt tekee tämmöisen päätelmän jostakin, mitä se näkee tai jostakin, mitä se kuulee tai jotakin, mitä se luo.